Vittu saatana, se oli tyhjä. Äipä mennyt yhtäkään lockpickiin. Onko mun skilli muuten on? Security, security, security. Tähän kohta leveli. Siinä on Oblivion keitti. Mäppäs pois. No, ei mennä. Mennään pois. Voi helvetti. Mun pääsi jonnekin, minkä mä oon jo löytänyt. Se on ainakin lähellä. No siellä on yksi. Niinkään oo tukossa. Voitteko lataa suoraan tän pois? Tän latausruudun. Mä oon tietysti, mikä helvetti näissä kestää, että ei tää nauhoitus nyt niin paljon voi viedä tätä satana kapasiteettia, mikä onkaan muistia. Tuohonkin meni helvetti varmaan minuutti kaksi, mitä tuohon menikä nauhoitukseen. Ei vittu nauhoituksen, kun... Tässä no, mikä saatan nyt onkaan. Tuon, mitäköhän sen sanotte, että I feel explosive power inside me tai jotain vastaavaa. Se johtuu kyllä tästä deadly refleksistä, mutta... En tiedä. Minä otanpas... hetken aikaa. Eikö se nyt olisi auki? No ei. Hardia näytti vieläkin. Joo, mä nukuhan tossa äsken. No eikö tuo tarkoittaa vaan se, että mun täytyisi käydä juomassa väärältä. Mitä pidempään mä kidutan itteni olematta juomatta, niin... mä saan... näitä greater powereita. Teilläkin tässä on vielä yksi. Niitä on varmaan jotain modea, että se antaa mulle... nämä ihan suoraan, ettei tarvi... tai sitten, että pystyy juomaan ihan rauhassa ja silläkin nää on. Ne pistää niinku tää muutakin, tyli withstanding, se sanne, että kestää auringonvaloa, mutta sitten on heikompi. No jaa, anno vampyyrimodi, mikä mulle riittää, on, että en saa auringosta damage. Helpottaa peliä. Nyt onkaan porttia, mä oon jo nauhoittanut.
No, nyt on viikonloppuja. Sitten maanantaina viimeinen päivä töitä. Panu vittu. Mulla olis pelli tätä varten. Juu. Jos skill level istuu low. Alterotti on 25. Mä oon maa vittu sen modi, että mä voi tarvii vittu välittää niin saatana. Hei hei hei. Tää kerjää ongelmia. Umpakanu. Aa. Stop talking. Sinä vittu, stop stalking, saatana. Vittu, alkaa lakaamaan tää. Mä oon kaa, kun seuraat mua... seuraat. Stalkkaat. Stop talking. Stop stalking. Sehän meni helposti. Mulla ei kyllä mitään käsitystä, että miten mä saan tuon tehtyä, että saan vedettyä tuolta pään pois. Mitä vittua? Eikö se vähän niinku pitäisi täällä olla? Mun basementti. Voi jumalautaa. Kyllä mä revin sulta vittu suolet pellolle. Staggia tämä. Ei sunka, tässä elävien maailmassa. Olisiko mun pitänyt puhua sulle tai jotain? Tampas se varmuuden vuoksi vielä seivistä. No, mitä sä lagaat? Mä olin täällä yläkerrassa. Vittu, miks mä en koskaan opi? Sano kun pitäis niinku tämmöset tilalta pistää quick save. Avata tää. Vähän niinku... näin. Ja nyt... tämän jälkeen... no, mennäs nyt. Näin. Pistää quick save tähän näin. Ja sitten kun... nää vittu saatana. Tano vittu. Time to die, slave of cities. No? Yeah? I'm looking at the dead man. What?
dead man? You got some kind of death wish, is that it? Yeah? Say nothing. Okay. Well then, I'm going to go about my business. And stop staring at me, would you? You're giving me the creeps. Sitten ihan vittu idiotti äijä. Tiesitkö sen? Monta kertaa yrittää sanoa, että mä tapaan sut. Anna tyllä vaan. No. Mennäänkö sen tonne seuraava uhriluokse off-kamina?